Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Ja ajattelen sitä, että kun tuo meidän valtamedia nyt käy tämmöistä, sanotaan yksipuolista, yhden näkökulman maailmankuvaa ja sitä luo ja sitä ylläpitää yhden poliittisen liikkeen taskuun, laskuun, jota siis sehän on just sitä esimerkiksi marksilaisuutta, että on vain yksi näkökulma. Me näemme, mihinkä kommunismissa se johti, mihin se on kaikkialla tällainen yhden ainoan oikean ajattelu, miten kauheeseen lopputulokseen se kaikkialla johtaa. Se koko homma on aivan älytöntä. Niin nyt siis se, että Suomen media nyt joka päivä etsii, kun käy tätä Yhdysvaltain presidenttikisaa esimerkiksi ja etsii republikaaneista ja Trumpista erityisesti jotain vikaa joka päivä ja yrittää jotakin kehittää tästä demokraattista, epädemokraattista puolueesta, jotain hyvää ja sellaista suoraan sieltä puoluetoimistosta ja esittää väitteitä, joita sen ei tarvitse niin kuin mitenkään todistaa ja sitten esittää väitteitä tosiaan, että toinen puoli valehtelee ja itse puhuvat totta. Mutta kun he kerro sitä, mitä he itse valehtelevat tai esittävät puolitotuuksia. Joka tapauksessa, niin nythän kannattaisi Suomessa keskittyä siihen, mitä hyvää me voitaisiin Yhdysvaltojen kanssa tehdä. Mutta sitä ei haluta tehdä, koska joka ikinen tietää, että joka vähänkään asiaan paneutuu, että Harrisin ja Walshin kanssa, niin heillä ei ole mitään tarjottavaa, ei ole mitään tiedossa, että he osaisivat tai olisivat kiinnostuneet Suomesta tai auttamassa Suomea tai olisivat NATOa vahvistamassa tai yleensä mitään. Eihän Harris ole mitään puhunut sotilaallisen maanpuolustuksen tai armeijan kehittämisestä mistään sopimuksesta, siis oikeastaan mistään. Ainoastaan mistä hän puhunut on abortti ja jotain naisten oikeuksista ja jotakin epämääräistä ruoan hinnan vaikuttamisesta sellaisella, joka on hintasäännöstely, joka on osoittautunut aivan suureksi virheeksi aikanaan, aina kun jotakin sellaista on yritetty tehdä. Kyllä se pitää olla niin, että se perustuu terveeseen markkinavoimiin silloin ja terveeseen kilpailuun. Silloin niin tuottajat kuin kuluttajat saavat oikean sopivan hintaisia tuotteita. Tämmöiset johtaa vaan ihan kaoottisiin juttuihin, mitä Harris esittää. Hän itsekin tietää, että ei siinä ole mitään päätä ja häntää, mutta kun jotain pitää sanoa. Niin eihän näistä siis Harrisin ja Walshin esityksistä ole mitään hyötyä Suomelle. Eikä siellä ole tulossa mitään, mikä Suomea hyödyttäisi. Nyt siis Ukrainan tilanne näyttää sen verran huonolta, että se voi olla, että jo tänä vuoden puolella jo Ukraina on pakotettu jonkinlaiseen aselepoon, rauhan neuvotteluihin. Zelenskyi vihjaa ihan sotilaallisen ongelmien takia, kun miehet, aseet ja materiaali loppuu, eikä ole mitään puhuttu, että Harris oikeasti kertoisi, mitä puolustusmäärärahoja hän kohottaa, miten hän ratkaisee Ukrainan tilanteen. Hän on mitään sellaista. Hän on mitinkään esittänyt mitään järkeviä juttuja. Hän on sen sijaan kannattaa woke cancel kulttuuria, puhuu siihen liittyviä tällaisia asioita. Ja näin, mitä me hyödytään? Siis ei mitään sellaista. Suomessa aborttioikeus on olemassa ja abortteja tehdään Suomessakin aivan hirvittävä määrä eri tavoin. Ja ei siinä mitään, ei hänellä ole mitään annettavaa tällä aborttiasiallakaan esimerkiksi suomalaisille. Sen sijaan, jos me katsotaan sitten Donald Trumpin, niin hänellä on selkeät suunnitelmat maailman talouden kohottamiseksi. Ensin aloitetaan Yhdysvaltain talousta. Hänellä on esittää ne keinot, joita hän käytti jo ollessaan 4 vuotta presidenttinä, jolloin Yhdysvaltain talous nousi ennennäkemättömään kukoistukseen. Ainut oli sitten tämä pandemia, joka sitä heikenti.
Mutta siitä huolimatta, vaikka se pandemia heikenti, niin siitä huolimatta Donald Trump sai niin suuren kannatuksen, että se oli loppujen lopuksi, kun otetaan nämä kaksi osavaltiota, jotka ratkaisi molemmissa 40 000 ääntä vaan, niin käytännössä voi sanoa, että kun 20 000 molemmissa pikkusen enemmän olisi kääntänyt Trumpin voitoksi, niin se oli 40 000 ääntä jostakin 160-170 miljoonasta, joka ratkaisi sen, että Trumpista ei tullut toisellekin kaudelle presidentti. Tätähän niin kuin Suomessa ei ole haluttu kertoa. Kuitenkin tämä on se tosiasia. Siellä on oma vaalijärjestelmänsä ja sitä vaalijärjestelmän mukaanhan sitä kai pitää mennä. Sitä kai se on perustuslaki. Joka tapauksessa Trumpilla on ehdotuksia näiden kaikkien asioiden sopimuksia, vapaakaupan laajentamista. Suomi voisi ihan hyvin, suurin kauppakumppani on Yhdysvallat, niin Trumpin kanssa yrittää solmia vapaakauppasopimuksen. Suomi voisi kukoistaa ohi EU:n riippuvuuden niin Yhdysvaltain kanssa, tehdä hienoja Nokia, tehdä sinne näitä verkkojärjestelmiä ja kaikkea muuta. Meillä olisi valtavat mahdollisuudet nimenomaan Trumpin, joka on, ja siellä olisi ollut Elon Musk, joka tulee kehittämään vaikka mitä tämmöisiä ympäristöystävällisiä järjestelmiä. Hänellä on siis jo valtava arsenaali. On. Hän itsekin asuu semmoisessa pienessä talossa, johon on tämmöistä 15-20 000 dollarin taloja. Ja hän ei vaan niin kuin, hän elää niin kuin hän opettaakin, vaikka hän on maailman rikkaan mies, niin hän tyytyy semmoiseen normaaliin, sanotaanko, hyvin edulliseen asumiseen. Ja hän kehittää, että näissä maissa, missä on aurinkosähköä, tuulisähköä, niin kaikkiin näihin on olemassa ratkaisu, että se asuminen saadaan hyvin energiaystävälliseksi ja ympäristöystävälliseksi. Ja siis se, mitä hän on kehittämässä, niin se on valtava määrä eri aloille erilaisia asioita. Ja jos Trump voittaa, niin silloin Elon Musk saa aikamoiset mahdollisuudet jatkaa valtionkin tukemana näitä kehityskulkuja. Ja sitten meillä on tämä Robert F. Kennedy Jr., joka lähtee parantamaan amerikkalaisten terveyttä, kun koko terveydenhoito on perustunut sairaudenhoitoon ja lääkkeisiin. Jatkuvasti vaan uusia lääkkeitä, joiden yhteisvaikutukset monesti voivat olla hyvinkin vaikeita ja kohtalokkaitakin. Eli hän lähtee parantamaan Amerikasta. Kaikki nämä on ihan Suomenkin sovellutuksissa, sovellettavissa. Ne suuret amerikkalaiset lääkeyhtiöt, jotka työntävät vaan koko ajan uusia lääkkeitä, niin että nähdään se, että mitä muuta voidaan tehdä, kun työntää vaan lääkettä ihmisen suuhun tai jonnekin muualle. Eli ja sitten, että tämä ruoka, mitään semmoista Harris ei ole puhunut, että ruokaprosessi ruvettaisiin, koska nämä rikkaat ruokaa pyörittää pääasiassa nämä rikkaat demokraattien tukijat tai ruokateollisuutta. Että miten se saadaan oikeudenmukaiseksi ja toimivaksi ja terveelliseksi. Miten päästään eroon mahdollisimman paljon prosessoidusta ruuasta ja kaikkea sellaista. Siis hänellä on aivan valtavasti näkyjä. Hän sanoi, että jos Trump valitaan ja hän pääsee, Trump on luvannut hänelle ne vapaat kädet näiden asioiden hoitamiseen, niin 2 vuoden kuluttua alkaa syntyä tulosta ja sillä on merkitystä koko maailmalle ja Suomelle. Ja sitten se, että nämä suuret yritykset tekevät Amerikassa valtavia ympäristörikoksia ja nämä ympäristöjärjestöt ei puutu niihin ollenkaan. Että te on nähnyt siellä amerikkalaisten ympäristöjärjestön kytkeytyvän siihen ja tähän. He tulevat muualle, mutta ei jäävät Yhdysvalloissa, koska näiden ympäristöjärjestöjen, näiden ympäristöliikkeiden takana on tämä epädemokraattinen puolue ja nämä rikkaat, jotka käyttävät vain näitä hyväksi. Ja siellä tietysti voi olla yksittäisiä ympäristöaktivisteja, joilla ihan oikeasti on jotain
tämmöistä uskoa siihen, että he tekevät oikeita asioita. Mutta kyllähän me nähdään, että Suomessakin tosiaan nämä rikkaat Hellingin suvun, tämä säätiökin tukee jopa Elokapinaa. Niin kysymys on siitä, että tällainen eliitti, niin se ei kykene eikä haluakaan ajatella ihmisten terveyttä riittävän monipuolisesti. Ja silloin kun puututaan epäkohtiin, niin sehän on sille eliitille, joka on vallassa, on aina uhka, jos heidän toimintansa puututaan ponnekkaasti ja merkittävästi. Eli kyllähän meillä nyt, ja sitten Vancella on monia ohjelmia, meidän köyhien ihmisten asemaa parannetaan. Siis ihan, siellä on ihan valtavan hienoja suunnitelmia. No eikö Suomessakin pitäisi katsoa, miten köyhien ihmisten asemaa parannetaan, miten saadaan työllisyyttä kasvatettua, miten hoidetaan maahanmuutto-ongelma, niin että se ei olisi niin paha ongelma. Trumpilla on ihan mielenkiintoinen asia, eli hän ajaa sitä, että jos maahanmuuttajat, jotka jo siellä on, rajat pannaan sillä tavalla, että rajoilta tulee vain lailliset maahanmuuttajat, joita vastaan Trumpilla sinänsä ei ole mitään vastaan, mutta nämä laittomat, ne estetään ja kaiken maailman mafiosojen toiminta ja huumekuriirien ja ihmiskaupan jutut. Ja sitten taas ne, jotka on jo maassa, niin hänellä on tarkoitus ajaa sellainen laki läpi, jos kongressissa on enemmistö republikaanilla, niin varmasti menee läpikin. Ja mistä paitsi monet demokraatit ovat monissa asioissa ihan Trumpin kanssa samaa mieltä. Ja he ovat oikeastaan huolissaan enemmän Harrisista. Eli monet demokraatit sydämessään haluaa, että Trump voittaa, mutta koska heidät on valittu demokraattien riveistä, niin he eivät voi sitä julkisesti sanoa. Mutta kyllä he tajuavat, että nämä ongelmat on niin suuret, että Trumpin kaltaista ihmistä niiden ongelmien ratkaisuun tarvittaisiin. Eli tämä on siis aivan ainutlaatuinen ajatus, ja varmaan olisi Suomessakin käypä, että jos tämmöinen maahanmuuttaja on syyllistynyt rikoksiin, siis vakavampiin rikoksiin näin, niin hänet voidaan karkottaa takaisin siihen maahan, mistä hän on tullut. Esimerkiksi Yhdysvaltain nyt on Venezuelalta päästetty vankiloista iso määrä ihmisiä menemään Amerikkaan, samoin mielisairaaloista ja muualta he ovat säästäneet valtavasti kuluissa. Niin nyt näitä sitten palautetaan sinne minnekään, mistä he ovat tulleetkin. Siis tämähän on iso asia, siis jos rikollisuushan vähenee sillä lailla, kun vähennetään rikollisia, eikö niin? Ja koko tämä homma, että Trumpilla on joka ikiseen ongelma nyt nämä, meidän media sanoo, että ei ole mitään yksityiskohtia. No eihän kaikkea yksityiskohtia voi paljastaa, mutta kyllä hänen puheistaan selvän käsityksen saa, että hänellä on selkeitä suunnitelmia, miten asiat hoidetaan. Ja sitä juuri pelätään sitten tietysti vastapuolella, että Trumpilla onkin selkeät suunnitelmat. Mutta jos me tällä lailla tarkastelemme, niin Suomellahan on hurjat mahdollisuudet. Jos Trump valitaan presidentiksi, niin meidänkin ongelmiin sieltä Yhdysvalloista voisi tulla monenlaista ratkaisua. Sellaisia asioita, mitä meidän poliitikotkaan eivät nyt uskalla esittää, eivätkä tule edes ajatelleeksi. Koska nyt pitää muistaa, että jos Trumpista tulee presidentti, niin silloin lähes puolet tai ehkä ylikin puolet amerikkalaista on hänet siihen valtuuttanut. Siis aivan valtava määrä ihmisiä, siis vähintään 80 miljoonaa. On puhuttu, että se voi olla jo 85-60 miljoonaa, mitä Trump saa ääniä. Oli nyt niin tai näin. Jos verrataan sitten Suomen asukaslukuun, joka on 5 miljoonaa ja ääniä käyttää aika pieni joukko. Tämäkin on, mitä suomalaisista ei puhuta. Siis amerikkalaiset on yllättävän aktiivisia, kun tulee näihin äänestämiseen. Se tarkoittaa sitä, että heillä on intohimoa äänestää ja se koetaan niin kuin isänmaalliseksi velvollisuudeksi.
Mutta tietysti tiettyjä ryhmissä on se äänestämisprosentti tietysti alempaa. Mutta siis esimerkiksi viime ja edellisessäkin vaaleissa, jos te katsoitte sieltä videopätkiä, niin esimerkiksi tämä epädemokraattinen puolue keräsi näitä ääniä pizzerioista, erilaisista, mistä tahansa. He tulivat sinne ja tarjosivat näitä postiäänestyslomakkeita ja ihminen saattoi siihen laittaa sen numeron. Ja nyt kun ei vielä edes henkilöllisyyttä todistettu, niin koko homma on niin kuin älytön. Ja nyt sitten tämä väite, että mikä Suomessa tämä Lindenkin esitti, ettei siitä huolimatta voi tehdä isompaa vilppiä, niin sehän on ihan täysin älytöntä, koska siis jos ihminen ei olisi niin kuin aikonutkaan äänestää, eikä hän saa sitä äänestyshommaa tai hänen puolestaan se kirjoitetaan, niin eihän siinä ei synny mitään, mitä voisi niin kuin jäljittää. Ja se, että kuka tahansa meistäkin suomalaisista voi ottaa kuvan siitä virallisesta äänestyslipusta sieltä ja tehdä oman kappaleen äänestyslippua. Se ainut tapa estää, että näin ei tehdä, on, että henkilöllisyys todistetaan ja henkilö vaan pystyy kerran tosiaan äänestämään ja se on sillä hyvä. Mutta jos ei kerran henkilöllisyyttä vaadita todistettavaksi, niin silloinhan ei ole mitään keinoa varmistaa sitä, ettei esimerkiksi niitä äänestyslippuja ole painettu ylimääräisiä ja ihminen laittaa sen, kun ei siihen mitään sellaista kontrollikeinoa ole, kun kerran ei edes henkilöllisyyttä tarkasteta. Että se on kumma, että siis Suomessa ei näihin tämmöisiin keskeisiin itsestäänselvyyksiin edes voida puuttua, koska mitään negatiivista ei tämän epädemokraattisen puolueen toiminnasta voi sanoa, niin onhan se jotain ihan pöyristyttävää. Ajatelkaa tosiaan, jos Suomessa voisi postiäänestyksen hoitaakin niin, että ei menekään minnekään äänestyspaikalle eikä näytä henkilöllisyyttä, vaan voisi vaikka kotoa sen laittaa. Ja kukaan ei tarkastaisi, kuka sen täyttää sinun sukulaisi lähellä, vaikka se on pieni poikas. Tai kuka tahansa ihminen voisi täyttää sen. Ja sitten se menisi virallisen äänestyslipukkeena. Tai kuka tahansa voisi monistaa niitä lomakkeita ja ne hoidettaisiin vaan sitten sieltä eteenpäin, koska nämä listathan on selvät. Siis Yhdysvalloissa pitää rekisteröityä joko demokraatiksi tai republikaaniksi tai sitten riippumattomaksi. Eli toisin sanoen vaalivirkailijat tietävät osoitteet ja tietävät henkilöt, jotka ovat äänioikeutettuja. Jotenka kaikenlainen tämmöinen, tämä yksi henkilö, naishenkilö, joka tutki tätä nyt, niin hän sanoi, että se tutkimus on tavallaan kesken, mutta että hän on huomannut, että siis tämä tausta on se, että aikanaan sekä demokraatit ja republikaanit ovat sopineetkin tietynlaista vilpin sallimista. Ja nyt kun tilanne on mennyt sen, että kun se eliitillehän se on, ne tavallaan jakoi, ei eliitti ollut kiinnostunut äänestäjistä, ei demokraateissa eikä republikaaneissakaan se pieni eliitti. Niin nyt kun republikaanit ovat enemmänkin tässä ruohonjuuritasossa ja on tämmöinen T-kutsuliike, yleensä kapinaliike tämmöisen eliitin johtamistapaa vastaan ja se, että se eliitti pyörittää kaikkea, vaan halutaan, että se valta saadaan ruohonjuuritasolle ja tavallista ihmisistä huolehditaan, niin nyt tämä on sen verran uusi näkökulma, että se vaikuttaa nyt siitä, että koko Amerikka on niin kuin tämmöisessä vedenjakajatilanteessa. Eli tavallaan demokratia ollaan palauttamassa sen alkuperäiseen tarkoitukseen. Ja nyt nämä epädemokraatit sanovat, että se on epädemokraattista. Joo, tietysti, että palautettaisiin. Että se on epädemokraattista ja rasistista vaatia
tämmöistä henkilöllisyyden todistamista. Ja tosiaan, että Kaliforniassa on tehty se kielletty lailla, eli tehty rikolliseksi se, että postiäänestyksen yhteydessä henkilöllisyys todettaisiin. Ajatelkaa, jos Suomessa tosiaan vaikkapa Helsingissä tai jossain muussa kaupungissa, vaikka Jyväskylässä, yhtäkkiä paikalliset totesi, että se on rikos, jos vaalivirkailija toteaa jonkun henkilöllisyyden. Siis me ollaan nyt niin kuin ihan mahdottomassa tilanteessa siellä Yhdysvalloissa, ja mukaan suomalaiset, nämä media ja mukaan asiantuntijat ei nyt tajuaisi tällaista järjettömyyttä. Mutta joka tapauksessa niin se on selvää, riippumatta nyt näiden henkilöiden persoonista, jotka nyt Harris ja tämä Trump on, niin nämä varapresidentit, niin eihän siinä ole pienintä epäilystäkään, että Vance on aivan toista tasoa kuin Walls tämmöisessä, ja jo ikäerokin on melkein, tai on valtava. Eli Vance edustaa nykyaikaisimpia, nuorempia sukupolvia, ja hänestä on sitten mahdollisesti tulossa hyvin nuori seuraava Yhdysvaltain presidentti. Mutta hänellä on todella paljon annettavaa, joka on annettavaa meille kaikille, koska hän pyrkii juuri puuttumaan tuohon köyhyyteen, kun hän itse kasvoi köyhissä olosuhteissa. Hän ymmärtää sen köyhyyden ongelman ja miten siitä köyhyydestä pitäisi päästä eroon. Tämän Biden-Harrisin hallinnon aikana Yhdysvalloissa, niin kuin Robert F. Kennedy Jr. sanoi, niin köyhät ovat ennen näkemättömästi köyhtyneet ja rikkaat rikastuneet. Ja nyt sitten yritetään sanoa, että Trump ei laittaisi veroja rikkaille. Siis yritetään olla sanomatta, että hän panee hyvin alhaiset verot kaikille. Siis se on se idea. Eli että nämä rikkaat verosuunnittelulla hoitavat, ettei he mitään veroja muutenkaan juurikaan maksa. Eikä siihen Harris ole puuttumassa ollenkaan. Tämä on pelkkää tämmöistä propagandaa ja tämmöistä silmänkääntötemppuja. Mutta totuus on se, että Trumpin tullessa presidentiksi ne mahdollisuudet ulkopolitiikassa, rauhanneuvotteluissa on ihan toista luokkaa. Ja tämmöinen pelottelu, että ihminen, joka on isänmaallinen, joka jakaa perusarvoja, ihan siitä riippumatta, että hän on itse hairahtanut varmaan ja tehnytkin sellaista, joka ei kaikki kestä päivänvaloja, mutta ensinnäkään niitä ei ole yleensä edes todistettu, että onko ne enemmänkin tämmöisiä pahoja juttuja, vastapuolen keksintöjä. Mutta jos hän olisi toisessa puolueessa, niin ne ei olisi varmastikaan edes mikään ongelma. Edes nämä väitteet, mitä hänestä on esitetty. Mutta joka tapauksessa nyt kysymys on ideologiasta. Siis se ideologia, mitä Trump edustaa, on pragmaattinen, käytännöllinen, ongelmiin puuttuva ja ongelmia ratkaiseva. Taas Harrisilla on pelkkää haihattelua ja Walls on siinä myöskin osimerkki tämmöisestä pelkästä haihattelusta, jossa ei ole esitetä ongelmia, tunnusteta, ja jos tunnustetaan, ei kuitenkaan kyetä esittämään ratkaisumalleja. Ja nyt tämä propaganda, mitä me päivästä toiseen saamme kuulla, ei auta meitä ollenkaan. Suomen pitää nyt varautua siihen, jos näyttää nyt tällä hetkellä hyvinkin todennäköistä, että Trumpista tulee se seuraava presidentti, niin tukemaan näitä Trumpinkin ja ottamaan opiksi ja lähestymään tätä Trumpin hallintoa niin, että Suomi saa sieltä tukea ja hyötyä. Ja oikein toivoa, että Trump saa aikaan näitä rauhan neuvotteluja ja tämän maailman tilanteen rauhoittumaan. Siihen tietysti kuuluu sen rauhoittamiseen esimerkiksi, että Iranin ydinaseohjelma on jotenkin pysäytettävä. Nyt Biden aikana sitä ei ole pysäytetty ollenkaan. Ja sen verran meillä nyt on ihan tietoa, että monia miljardejakin on päätynyt Iranille
Bidenin hallinnon ikään kuin, että he niin kuin näitä rahoja salli mennä takaisin Iranille, jotka jäädytettyjä rahoja. Mutta oli nyt minkä tahansa, niin kyllä jokainen ymmärtää, että tämä Bidenin ja Harrisin ulko- ja sisäpolitiikka ei ole onnistunut, koska kaikkialla sen tulokset on nähtävissä, että ne on huonoja. Jännitykset on vaan kasvanut. Trumpin aikana jännitykset oli ihan toista luokkaa. Ja tämmöinen saivartelu, että onko Trump hyvissä väleissä, siis sehän on vaan tämmöistä taktiikkaa, jos sä aiot neuvotella jonkun kanssa, niin sehän on ihan fiksua lähteä kohteliaasti lähestymään sitä, jonka kanssa haluat neuvotella, koska sun lopputulos on, että Pohjois-Korea pitää saada rauhoittumaan. Venäjä pitää saada pysäytettyä tästä laajentumispyrkimyksestä, mutta siinä pitää olla niin, että Venäjäkin voi kokea siis sen, että sen se tulee kuulluksi. Sitähän se Putin koko ajan yrittää sanoa. Ja Pohjois-Korean kanssa ja Kiinan kanssa. Muuten tässä ollaan tosiaan ajautumassa sellaisiin ongelmiin, jotka voi johtaa jopa kolmanteen maailmansotaan, joka tapauksessa ydinsotaan, kaikkein kauheeseen. Ja mitään, ajatelkaa nyt, voitteko nyt ihan oikeasti, teillä mitään tietoa kenelläkään, että Harris olisi yhtään hommaa pystynyt hoitamaan varapresidenttinä. Yhtään hänelle annettua tehtävää, että hän olisi pystynyt se hoitamaan ja pystytty osoittamaan. Ja tämä Walshista, hänkin valehteli kaikki sotilastaustansa ja ties minkä, ja Harrisilla on samanlaisia asioita. Ja meillä on ihan Harrisin, Trumpin henkilökunta ei ole koskaan väittänyt, että Trump olisi heitä huonosti kohdellut tai olisi joku narsisti tai jotain muuta. Trumpin kannattajissa on paljon eturivin psykologeja ja psykiatreja, ja eikä he ole mitenkään sanonut, että Trump olisi joku narsisti tai jotakin muuta. Mutta joka tapauksessa, niin jos me nyt ajatelemme sitten sitä realistista maailmaa, missä me olemme, niin tosiaan Trumpilla on vastauksia näillä ja Vänsillä myöskin ja Elon Muskilla ja Robert F. Kennedy juniorilla. Koko sillä porukalla on ratkaisuja ongelmiin, kun taas täällä Harris Walls porukalla ei ole, eikä heillä osoittaa mitään, että he olisivat mitään kyenneet ratkaisemaan. Ja tämä on aika omituista, että siis kun pitäisi olla justiinsa se, että Harris on täysin kokematon ulkopolitiikassa ja myöskin sisäpolitiikassa, ei hänellä ole mitään sellaisia merittejä. Ja tosiaan, jos hänen henkilökuntansa, 92%, jotka tuntee hänet, niin he puhuvat sitä, että hän on täysin kykenemätön päätöksentekoon, hän saa raivareita, itkupurkauksia, kaikkea sellaista, että hän on täysin kykenemätön toimimaan edes siinä varapresidenttitehtävässä, puhumattakaan presidentti. Ja nämä, jotka tämmöistä vuodattaa, ovat tämän demokraattisen puolueen jäseniä ja vielä aktiivi näitä puolueen jäseniä, jotka siis nimenomaan Harris on valinnut luottohenkilöitään hänen avustajakseen. Osa on tietysti Obamankin läheisiä Obamalle. Niin kyllä tämä aika erikoinen tilanne on, ja ketä tämmöinen nyt sitten palvelee, että kyllä tämä on käsittämätöntä, että me ollaan niin kuin jossain Pohjois-Koreassa tai Kiinassa, jossa tämmöinen valtamedia pitää meitä pilkkanaan ja tavallaan pimennossa niistä oikeista kysymyksistä, mitä meidän pitäisi niin kuin valmistautua. Me pitäisi valmistautua siihen, että me tehtäisiin hyvää yhteistyötä seuraavan Yhdysvaltain presidentin kanssa, on hän Harris tai sitten Trump. Ja Trump selvästi, Trumpista me tiedämme jotain, hän oli 4 vuotta. Ja kyllä jopa Stubb joutui sanomaan ja nämä muutkin presidenttiehdokkaat, jotka on Trumpia tavannut, että kyllä Trump hoiti asiat, ei mitään kaaoksia syntynyt. Ja mutta nyt sitten yritetään tätä niin kuin vyöryttää joka päivä jotain aivan älytöntä. Miehestä, joka tuolla
pitää valtavia tuommoisia kokouksia lähes joka päivä. Ja jaksaa tuntimääriä ja kaikkia ottaa vastaan kaiken maailman hyökkäyksiä ja kaikkea sellaista. Jopa murhayrityksestäkin hän selvisi, kuinka moni menisi ihan sekaisin ja vetäytyisi jo pelon takia tämmöisistä vaalikampanjoista, eikä missään tapauksessa kiertäisi yleisötilaisuuksissa. Mutta ystävät hyvät, mietitäänpä näitä ja tilatkaa kanava, kun ei maksa mitään, kommentoikaa, yläpeukkoa voi näyttää ja ystävät, jakakaa ja levittäkää tätäkin videota, että me saataisiin huomio meille tärkeisiin oikeisiin asioihin ja saataisiin se mahdollisuus, että kun Yhdysvallat on meidän tärkein niin kauppakumppani kuin monella lailla liittolainen, niin me saataisiin sellainen johto, johonka me voisimme niin kuin toivoa, että sen johtajan, Amerikan johtajan käsissä länsi voisi muodostaa vastapainon. Mutta ei vaan vastapainoa, vaan nimenomaan tämmöisen rakentavan sopimuksiin ja diileihin perustuvan ratkaisumallin, jossa vältetään sodat ja konfliktit. Kiitos teille oikein paljon ja kaikkea hyvää. Hei hei!